Sori. Ei mitään. Ei haittaa. Se vähän niinku kattomoinen, se oli semmonen niinku puolbeitti. Joo, se oli semmonen kompromissi. Kompromissi. Äijä pöllii multa noita vittu läppiä, mutta ei se haittaa mua. Allu, miten sun vittumainen? Hetkinen, pääsitkö ollut koulusta vai pääsitkö huomenna vasta koulusta? Et onko sun huomenna vielä koulusta vai? Eikö siis onko sun huomenna vielä koulua? Okei, eli sä menet huomenna kouluun. Ei vituttais, ei vaan läppäillä. Musta pieni vittuilu vähän pitää antaa. Pieni vittuilu on terveellistä. En minä varma. Huomenna. En vitu, mä vedän tänään vaan kännit, mä vitutti niin paljon. Mä kyllä veti ihan vitua aikaisin. Niin onkin. Mä ajattelin kanssa, että mä oon ihan vitua aikaisin kännissä, mutta... Ei mua silleen. Hei, Ottomies yksi tai sulla yksi nais. Oma... Onko toi Unbannable ollut ennenkin meitä? Onko? Oliko se meillä äsken? Se oli viime pelissä. No mä ajattelin kanssa, että oli niin tuttu nimi, että vittu nyt ei ollut muna vittu. Ei muna ero. Mulla on full massit. Ei vittu. Full. Ei mitään, onko omaa tää? Ei mitään. Mitä ollut? Älä unohtele asioita. Sä oot. Syyskuun viimeinen. P-pommi. Mutta Allu, meneekö sä niinku lukio vai amikseen? Okei, toi on ihan hyvä paikka. Mä menin itse amikseen, mutta mua kaduttaa se vitus, koska se on niin paska paikka vittu, että tehdään jotain vittu töitä vittu, paska paikka vittu. Se on parempi paikka, tiiäks, mennä johonkin niinku opiskelemaan ja tekee asiat. Toisaalta, no en mä tiedä, mua vähän vituttaa sillä lailla olla niinku tuolla amiksessa, koska joutuu tekemään töitä. Anteeksi, mä jappaan, niin. Kutsaa, ei voi ottaa omaa, ei sitä laittaisi mä jappaan. Niin siis, sillä lailla niinku, kattiin mä lukio ennemmin. Siellä oppii, tai ei siihen välttämättä opi mitään asioita, mutta sillä niinku, se on parempi paikka, oikeesti. Mä en itse mennyt lukioon silloin, koska mä ajattelin, että en mä jaksaisi olla siellä, mutta sitten taas toisaalta tälleen amiksessa, kun mä oon, niin kyllä mua vituttaa, niinku saatanaa. Vitu tuossa on läsnä, niinku, en mä tiedä, mikä asia on läsnä. Joku vittu vesi pullossa. Onks vettä paljon pullossa? Paljon tuolla vettä pullossa. Mulla ei oo yhtään vettä täällä. Mä täytyy mennä kauppaan hakee vettä, mutta mä oon vittu niin YouTubessa, että mä en tässä kunnossa mennä hakee vettä. Äijä defusaa. Kuinka defuse? No mikä tää on? Ninja. Vittu sä kova äijä. Ninja. Kova äijä. Niin. Hetkinen. Mulla on voitettu 6 roundia. Mä oon ylpeä menistä. Tai silleen teistä. No mä oon ylpeä. Sä oot niin hieno mies. Onko se täällä? Oot. Kiitos. Mä katsoin, että onko sä edes täällä, kun vittu ei näkynyt, mutta sit sä olet mursu. Mä ajattelin, että ei vittu, kyllä se tää mursu on tää. Nyt on 60 FPS, kyllä pärjää. Vittu, mä avasin koriporiin. Menekään museo. Olti En mä jaksa itse hoitaa. Se on niin perseestä se homma vittu. Pitää huolta kahta samaan aikaan. Missä tää? Lässi kuuluu kanssa. Vähän niinku jiklaa silloin tuolla museo, mutta sit taas toisaalta mä en oo niin. Siis mä oikeesti pyydän anteeksi teiltä, jos mä oon ärsyttävä. Mutta ei mitään. Mä koitan kompensoida sitä niinku pelaamistaidolla. Ei vaan, mä oon ihan paskata peliä. Mä ei kiinnosta tää peliä sillä niinku vittuukaan. Niinku ikinä. Ei, okei, onko se meidän pro-tiimi, Suomi-tiimi? Mä en tykkää pelaa skrimejä, mä vihaan skrimejä. Mutta ei turnauksia, voidaan voittaa keissejä. Okei. Mä oon ensi viikon varmaan kotona, niin kyllä varmasti. Niin tuuko sä varmaan turnauksia? No problem. Mut paljon meidän pitää niinku pelaa, että me voitetaan, tiiäks jotain. No se vähän riippuu turnauksesta, mutta sieltä voi third place aika helppo saada oikeesti. Et joku
3-4 peliä kun voitetaan päivässä, niin kyllä siinä No ei. pääsee. No mä en tiedä, pystyykö mä keskittyä itseksi. Joo, teet kyllä tos kunnon You know, aikaa sitten, että saat. Jäppä sillä, you know. Joo, no Siis nyt sä en, kyllä mä en niinku puhu ihan siitä, että mulla on ultimate kännissä. jäppi nyt tässä. Joo, siis kyllä nyt mulla on kännissä, mutta sillä niinku kun mä oon selvinkin päin, niin kyllä mä aika paljon heitän läppää. Joo, Mä joo, silleen tää on niinku ihan vitu next level, niinku 3 kertaista enemmän. Joo, siis kyllä mä sen ymmärrän, koska mä oon niin tuutas. Mutta siis se on nyt ihan eri asia, kun mä oon niinku selvinpäin. Se on vähän niinku vertaishomo. Mitä vittua kuoli? What? Mitä vittu Mitä kuoli? jäppää? Ei, mut siis siis tappoi joku äijä. Anteeksi. Anteeksi, jos mä oon ärsyttävä oikeesti. Mä pyydän anteeksi teiltä. Mä oon oikeesti pahoillani, mutta mun oli pakko vetää kännit. Mua vituutti tää vitu niinku elämä. Mä oon nihilisti. Joo. Joo, sori. Mä en halua niinku toistaa itteni liikaa, mutta sit toisaalta se on vaikea. Sä kyllä teet täällä aika vituusti. Joo. Okei, mä en puhu enää elämästä, mä puhun jostain muusta. Puhutaan vaikka naisista, ei vaan. Puhutaan pelistä vaikka. Mulla on klutsilla. No se on vaikea. Okei, mä en puhu enää mitään, koska sä klutsaat. Miten mä valois? 1v1. Se oli Saivilla. No jyys, vittu sä oot kova äijä. Mut hei Namu, milloin mä tuun teillä? En mä tuu tässä kunnossa tietysti, mä tuun selvinpäin teillä, mutta milloin mä tuun teillä, you know? Milloin teillä on kätty? Kesäkuussa. Okei. Mut siis, En mä tiedä, sit pitää katsoa vielä. mut Namu, mä en tuu tässä kunnossa teillä, mä tuun ihan niinku normikunnossa. Joo. En todellakaan tuu, mä oon niin ärsyttävä ihminen tässä kunnossa. Ei kannat kestää. Miten mä oon vittu bottom-väki? Nyt vittu hiukan niin on. Ei tää käy päin. Saattaisi johtua. Ihan selkeästi kommunismi. Ei vaan kommunismi voi toimia. Niin se toimii. Se on ihan paska vittu talousjärjestelmä. Mä tutkin johonkin vittu teespa baseen ja mä voisin vittu kaikki. Onks täällä niinku offki? Ei oo. Se on baad varmaan. Eikö mikä on baad siis? Ihminen on varmaan baad. Kenen mälli? Kuka voi? Nyt myöntää. Mä oon niin mällis. Kuka se oli? Se oli tää Anne. Mä kerron. What flash was that? Mäkin oon snaava. Niin kova äijä. Ei vaan, en mä oo kova äijä. Mä oon ihan vitun looseri äijä, mut siis jos te hyväksytte mut niinku. Niin. Mitä vittu mä selitän? Pelataan nyt. No niin. Mä oon niin pahoin. Facebookeen. Tapoit Jeesuksen. Niin tapasin. Niin jäi vittu kristinuskoa. Ei se paljon vaadi. Et Jeesuksen tappaa. No nyt siis vielä lisää. Nyt. Joo. Pitäisikö mun käyttää tois nippu tosta? Mitäs? Jos sä oot kennyä, niin sit kannattaa, mutta jos et oo, niin sitten. Tää tulee joku auto. Mä en puhu hetkeä mitään, tästä tuli auto. Ihan vittu PC täällä. Ota auki siitä Darkista takana. Sulla on 1 sammu. Otit uudestaan. Hyvä. Siinä on sitten 9 kutia. 1v1, toinen afki. Mikä on lovi? Eikö nyt connectas? Siinä. Ah. Mä koitin parhaani. Joo, ei mitään. Mä koitan parhaani, mutta mä en oikein pysty siihen. Vaikka laitatko sen live päälle tämän jälkeen? Ai tän jälkeen. Mä haluan tietää missä oot. Okei, mä laitan tän jälkeen. Joo, mennään. Meillä on 82 ollut legacy töötet vaikka comeback. Okei, nyt ei saa häviä enää rundeja. Joo, ei hävitä.
Tää tuli jotain pakettiautoja. Sitten tuli 2 äijää, mä oon vähän hiljempaa nyt, koska mä en halua häiritä niitä. Mutta ne lähtee ihan kohta, ei haittaa. Että tää tulee lisää. Jos tää tulee lisää, sitten mä lähden vittuun tästä. Joo, tää tulee lisää. Hetkin, onks nää muu elos? Joo, mä tapoin tästä 3 äsken. Vittu, sä oot kova äijä. Mä lähden jokin muualta, sitten täytyy odottaa hetken aikaa. Mut hetkinen, no meneekö sä syömään vai Namu? Joo, eikö Allu menee syömään? Okei. Ei, mut mulla menee hetken aikaa, mun täytyy lähteä jokin muualle varmaan. Koska täällä tulee ihmisiä. Joo, ei mitään. Mä haluan häiritä näitä. Ei näy nyysis, tuleeko B:lle? B:lle saattaa... Joo, B:lle. Mä en osu tuohon. Mä menen tuohon toiseen paikkaan istumaan. On tullut jotain ihmisiä, mä en tiedä, vittu järjestääkö ne jotain tähän. Tässä mä menen tuohon nurmikolistua, haittaako se? Ei se nyt haittaa. Ei se varmaan teitä haittaa. Kyllä mä sen uskon. Vittu kaveri osti se on 18. Mun piti aika paljon niinku... Ei, mutta mun piti aika paljon sillain niinku... You know... mitä mä sanon? Oota, mun pitää etsiä se sana. Vakuuttaa sitä. Siis mä oon niin vitun käynnissä, mä en pysty mennä kotiin tässä kunnossa. Ei saatana. Mä menen tuohon nurkkaan istumaan. Kyllä se illan laskee. No mä ajattelin samaa, mutta kun vittu... Mä menen tähän kiveen istumaan. Mä istun jossain kiveellä. Mikä tilanne? 3-9. Onko me niinku voitolla? Ei, me voidaan kustaa se kyllä siis sekaisin. Joo, mä koitan parhaani. Tämä on se mappi. Joo. Ei hätää. Mun on pakko istua tässä, tää vähän niinku vaan. Joo. Helvetin hieno juttu. Vai mennäänkö B:lle vai? Mennään vaan. Mä voin veittää, mä oon niin tuutas. Joo. Veitäkään mut jää suoraan vaan, ei mun kiinnosta. Reidasin vittu homo. Kuin vihulla oli pissua, kun niillä oli vittu other roundi, you know? Oikeetaan pistollirundi. Eikö mitä vittua? Mä olet meillä oli jo pistolliroundi ja sit vihulla oli yksi niinku M4 sun muut. Tai mitkä niillä on? Aukit niillä voi kans ottaa. Jos on kova ajan, niin sit on aarre. Toivottavasti mä oon jossain vitun kiven alla. Ei kyllä se en mä kiven alla, mutta kiven päällä ja sit mä oon niinku jonkun rakennusjutun alla. Mitä kello on niin kova? Ei oo, se 3. Äijä kusetti. Äijä jäppäs. Ostin deset nyt, mä ostin ainakin. Siis oliks toi äskeinen roundi niinku pistolroundi? Osta smoke, joo se oli Joo mä ostan. Okei. Mennään museoon. Juokse nopeasti. Joo, mennään vaan. Joo mä tiedän tätä kun. Mutta siis mä legit luulin, että äsken oli niinku... Joo, sä oot ihan vittun kännissä. Niin on. Mä luulin, että äsken oli second roundi. Mä en edes... Mä niinku pelaan vaan roundeja, mä en tiedä mikä homma tässä ei se oo. Mut ei mulla olisi niin huonosti, mä en mene vähän. Joo, mä smokeasin vittu, alat liikaa. Joo. Vittu, siinä on smoke saidella, vittu päntä. Sä että mulla oli pommi, sen takia mä menin tuon saidelle ensimmäisenä. Mulla on vähän kusihätä, mä vitti kustan vielä. Mä kussan sit vasta, kun tää peli loppuu. Siis mä oikeesti pyydän anteeksi, jos mä oon vittuun ärsyttävä. Siis onks mä ärsyttävä? Sanokaa suoraan. Ei. Siis kyllä voi sanoa, okei. Oon mä ärsyttävä. Kyllä se voi sanoa. Siis mulla ei ikinä ollut vähän koskaan kopsia. No se on sit hyvä asia, eikö se ookin? Mut mä oikeesti pyydän anteeksi. Niin silleen, koska mä en oo oma itseni. Mä oon semmonen niinku eri ihminen tavallaan.
Se on oikeastaan silleen niinku outoa, miten paljon niinku semmonen six-pack long row niinku vie sut toiseen maailmaan. Tai ei sit toiseen maailmaan, mut silleen. Ei, mut siis kyllä tää iltaan mennessä silleen niinku, you know. Joo. Oli pakko vetää kännit, vitutti. Tai ei Joo. silleen vituttanut. Ei vaan siis mä jäppään niin paljon, ei tarvii aina sillä lailla silleen, jule. Helvetin nyt. Mä tykkään. Tätä hienoa. Viihdyttänyt mua. Koulusta. Mitä? Ei kuuluuko mulla huonosti sitä kun tarkoittaa? Ei kun sano nyt suoraan, ei se tarvii mitään höpöttää. Vittu midis tuli, eikö mikä toi jos? Äitis tuli, eikö Dooris tuli piikkaa? Dooris. Mun täytyy joku soittaa kaverit ostaa lisää vittu. Et pyydä. No en pyydäkään. Mun on vaan pakko, mun on ihan vitun pakko kuulua. En vielä. Sitten vois ottaa peli, jos tää niin hävitäänkin. Mut ei se mun syy. No okei, on se mun syy vähän se. Anteeksi. Vähän. 6-12. Siis mä ostin vahingossa Tessuja AK. Anteeksi. Mä nostan noissa kammoja, mulla 1200. Katsotteko te elokuvia? Mä en kato ihan hirveästi. Okay. Mulla on sellainen beige passi. Mikä ase sulla oli äsken? Jumalauta, nyt lähtee. Fuck you. Oma sanon fuck you. Tuolla on joku tommonen. Treidaa. Ei treidaa. Ei vaan läpi. Ai se oli oma, no sit voi vittuilla. Mä en halua vittuilla teille, koska te ootte mun ystäviä. Tai ette ystäviä, mutta silleen niin kuin te ootte mulle läheisiä ihmisiä. Te ootte auttanut minua elämässä. Tai ei elämässä, mutta sillä niin. Jos tää tulee joku, niin sit mä kyllä sanon suoraan, että joo, että anteeksi mä oon käynyt vittuun. Joo. Ottakaa pommi. Pommi mukaan. Ota sä oot. Kännikala ottaa pommi. On se vittu kumma juttu. Mihin mennään edes? Mikä tää juttu on? No, tuolla on joku tommonen, tai kooda on muuten makea. Ei taisi kooda. Olla se status 12. Eikö mikä toi vihu on? Se laittoi just häkit päälle. Toi kooda, toi Gmail-kooda. No vittu samalla Free Firella veti, mutta mä olisin tappanut toi, jos te olisit tappanut tätä omaa. Mä olisin reagoinut. Tuossa menee taas joku työntekijä tuossa. Me helvettiin, ei vaan. En mä disrespektaa ihmisiä. Mä oon respectful. Mut mä oon niin tuupas, että mä en niinku... Mulla on kyllä ihan vitun nälkä, mutta mä en vittu mennä kauppaan tässä kunnossa ostamaan, you know. Mä viitti ostaa snipuja. Koska, you know, tää on me ollaan teellä, eiks niin? Joo. Niin mä viitti ostaa sniperejä. Mitä tätä Unburnable jäppää? Äijä luulee, että se on joku protagonisti. Niin. Mennäänkö me toppiin vai... Mennäänkö mihin? Okei. Mä tuun. Mä hoidan homma. Tai sen mä hoidan, mut sillain. Siis anteeksi. mikä tuikku? Se oli oma. Se oli oma. Okei. Miksi sä sanoit anteeksi sitten? Koska mä olen niin tuupas, että mä en ymmärrä asioita. Se on sen takia. Se oli toi Unburnable, mä näin. Siis mulla on ihan vitun nälkä, mutta mä en halua mennä kauppaan, koska vittu ihmiset katsoo, että mikä vitu äijä tää on vittu. You know? Eikö meillä mene jokin mäkkäri vaan? Mäkkäri, ei tässä ole mäkkäri, mä oon jossain vitu. Mitä? Pikaruoka. Kai se joku pikaruokapaikka. Joo, ei mut siis, no ei silti viitsi. Siis tossa on niinku S-Market ihan 10 metrin päässä, tai ne ei 10 metrin. Mitä? Mitä sä ostat sieltä? Jonkun sämpylän tai jonkun. Et mulla olisi ihan kauhean nälkä, mutta mä en halua mennä tässä kunnossa syömään, niin mun on pakko pelaa tässä. Joo. Oikeesti anteeksi, että mä oon niin vitun outo ihminen. Mä oon oikeesti pahoillani. Kyllä mä nyt outoa, vaikka mä en ois mikään mun adjektiivi, tai mikä verbi, mikä se asia on, mikä
korruptiivi. Ei kyllä ole korruptiivi. No, ei kyllä korruptiivi. Mikä se on? Substantiivi. Mikä se on? Jostain tulee ihmisen mua hävettää. Näin kova nälkä ja ei pääs syömään. Mä en tiedä, mun täytyy hetken aikaa pitää taukoa tämän jälkeen. Eikö se ole ihan hyvä asia? Mitä te olette? Mä oon midistä vai? No murtoinkin midistä. Mä tuun katsomaan. Siellä on smoke. Tarkisa hyppäs. Nyt se hävisi smoke. Mulla ei oo smokea. Mihin mun oma plättä on? Mä oon loukus. No, mennä alle. Mä aika ollut loukus, mä niin. Vielä sait yksi. Niin on. Mä koitan ampua. Ei, viholla oli Kadeni. Viholla, tai sit mikä toi äijä oli? Niin on. Mikä se uusi äijä oli? Oliko se Kadeni? Kade. On. Joo, niin olikin joo. Ai vittu mikä äijä. Äijä käyttää rahaa. Ei tulen tälle. Ihan kauhea nälkä, mutta en halua mennä kauppaan tässä. Tämähän on CT-mappi. Missä mä olen? Eikö niin, me ollaan teillä. Tämä on CT-mappi, niin ihmeessä. Tämä on aika paha juttu meillä. Kuinka monta roundia mä voitettiin CT? Muistatko sä yhtään? Tää. Kuinka monta roundia me voitettiin CT:llä? Ennen kuin tai niinku vaihtui tää paska. 9. Okei, no oikeastaan. Kyllä se vähän hävettää, jos on kuttua. Yksi kuoli tuohon. Ainakin jäi. Mitä? Tulkaa niin B:lle, mä otin 3 koentrin täältä. No oma jossain museossa. Niin onko se vähän outo äijä? Vittu on. No on. Tuolla tuossa on jonkun vittu takaikkuna. Ja tossa menee joku äijä. Vittu, mulla on nälkäis saatana. Ei, mutta pelaatko sä tämän jälkeen namuvia? Kyllä mä varmaan. Ei, mutta mä ajattelin, että varmaan pitää joku hetken tauko. Mun täytyy vähän niinku tasoittaa itseäni. Mun täytyy juoda vettä. Tai ei nyt vettä, en mä juo edes mitään, mutta mun täytyy niinku... Kyllä vettä pitää juoda. No niin onkin, mutta kun mulla ei oo vettä, mun täytyy mennä kauppaan hakea vettä ja mä en tässä kunnossa voi mennä hakea yhtään mitään. Jos vittu vihu kattoo ei vihu, vittu, jos kauppias kattoo henkkarit, niin mä oon kuses sen jälkeen, ei mun luo mitään. Mitä toi oma tekee? Ai Stefus. Ai klutses. VP. Voiko sä kirjoittaa VP mun puolesta? Kirjoit siltä VP by Revention. Okei, hävittiin. No sitten ei mitään. Vittu mä luulen, että meillä oli niinku sellainen defuse, että meillä oli defuse. Niin, mutta me ollaan teillä, niin ei me defuseta, me pläntetään silloin, eiks niin? Joo. Niin. Mulla on akkua. Aika hyvin. Luoks se vielä täällä? Pitää vähän... Kusitöi. Just joo. Midi vasemmalla. Mä en tiedä, miten mä en osunut siihen. Oli niin lähä. Okei, mä jäppää. GL. Okei, mä kuolin. Okei. Voin jäppää, eikä luvan kanssa. Luvan kanssa saa jäppää. Jumalauta, mikä ei. Mä en tiedä, nämä omat on kyllä jotain tiipehöyrejä. En tiedä, mikä toi on. Unbannable on aika hyvä. Ja, mutta mikä toi Unbannable? Eikö se ollut viime pelissä toi Unbannable? Eikö se ollut? Joo. Niin oliko se Topraki vai mikä fragi se oli silloin viime pelissä? En mä muista. Okei. Mä en tiedä milloin tää laskee tää alkoholi. Joo. Koska mulla on niin kova nälkä, että mä haluaisin mennä hakea ruokaa. Tai sitten hakea jonkun sämpylän tuolta, mutta kun ei tässä kunnossa viittimme mihinkään kauppaan, you know. Aina se sama. Aina se sama. Ei tässä kunnossa viittimme. No ei tässä kunnossa nyt kyllä viitti, se on se fakta. Tuossa menee jotain pyöräilijöitä, menee jotain nuoria tuohon noin. Mitä kelloa? Onko 3? Onko se 3 jo? On.
Onko se niinku ihan järkevää tähän aikaan tuubassa? Ei. Toinen sanoo ei, toinen sanoo joo, niin onko se on vähän niinku contradiction? Ei se on niinku... Se on se kompromissi. Ei se ole kompromissi, se on contradiction, se on eri sana. Se on englanniksi, se on englanniksi se sana. Sulle ei ole, ei vitus ole, eikö mulla on ihan Mennään vitus. sille oville. Katonko mä toppia? Ottakaa pommi. Mä voin katsoa toppia, niin katsotaan sitä alapuolella. Okei. Joo. GL. Samoin. Vittu se topi. Ihan vitun lähellä. Tosuin. Mua vituttaa se, kun kova nälkä mulla. Mä en niinku... Laitaks mä tän jälkeen live vai? Joo, laita vaan. Okei. Pidetään hetken taukoa. Joku odan. Koodaanko? No sitten ei oo hätää. Ai toi Shemale vai? Joo, se kooda. Okei. No sitten ei voi syyttää, että vittu tämmönen Revention täällä vittu botfragä. Eikö mikä, onks mä botfragä ees? On. Näks mä oon muutenkin? Ois mä paska pelaamassa, onko ihan suoraan? Mä en suutu. Kyllä sä tässä tilassa oot jo. No ei, mut silleen niinku muutenkin selvi. Vähän riippuu pelistä. Joskus on semmonen... Niin, no se riippuu toisaalta. Joskus menee ihan hyvin, mutta joskus menee sillä lailla, että ei saatana, mikä jäi ja vittu. Me kyllä tarvittiin kustin metaa peli. Mitä luulet? Lähen ihan kohta. Kyllä me varmaan. Mut meidän pitää siirtyä Discordiin jälkeen, me ollaan parallel. Joo, mennään Discordiin. Joo. Sitten mä käyn museoon, tuut perässä vaan. Museo, mulla on Snibu, mutta ei saittaa.